Tervetuloa seuraamaan Varjoteatteri-esitystä. Mun nimi on Sini. Ja mä olen Johanna. Ja me ollaan töissä täällä Espoon kirjastossa. Tämä esitys perustuu argentiinalaisen Ison Misentan kirjaan Secreto de Familia. Ja salaisuuksistahan tässä esityksessä on kyse. Oletteko valmiita? Aloitetaan. Valot. 1, 2, 3 ja action! Tässä on Nena ja tässä on Nenan koti. Tässä on Nenan kodissa oleva ovi. Ja tämän Nenan kodissa olevan oven takana on Nenan salaisuus. Kävi nimittäin niin, että eräänä aamuna Nena heräsi tavallista aikaisemmin, meni keittiöön ja huomasi, että keittiössä hääräili joku perin omituisen oloinen otus. Piikkisika. Piikkisika. Äiti. Nena, aamupalalle. Tullaan. Nena, tulepa syömään. Aamiainen on jo pöydässä. Tulepas pian nyt. Hopi hopi. Huomenta, kultaseni. Huomenta. Ottaisitko sinä muroja vai paahtoleipää? Muroja. Hyvä. Tule pöytään syömään. Laitan valmiiksi. No, onko kaikki hyvin? Oletko nukkunut huonosti? Joo. No voi, että tule syömään, tulee parempi mieli. Minä menen kylppäriin laittamaan itseni valmiiksi. Thank you.
No nyt Nena tietää, miksi kylpyhuone on täynnä purkkeja ja voidepurnukoita. On nimittäin työn ja tuskan takana saada piikkisika näyttämään samanlaiselta kuin muut äidit. Vaikka samanlaiselta kuin Elisa, joka on Nenan paras ystävä. Ja hänen äitinsä. Hänen hiukset on aina niin kiharat ja tyylikkäät. Siinä hän on, Elisan äiti. Onpa hän kaunis, kepellä. Nena leikkii aamupäivän puistossa ystävänsä Elisan kanssa. Elisa kerää kauniita pikkukiviä. Tule Nena katsomaan, miten hienoja kiviä täällä on. Täällä on juuri sellainen valkoinen, mikä sinulta puuttuu kokoelmasta. Joo. Ai, miten hienoja. Nenan päässä pyörii kysymyksiä. Eikä hänen ystävällään Elisalla ole hajuakaan näistä murheista. Hänellä kun on ihan tavallinen äiti. Ei piikkisikaan. Nena tulee kotiin. Äiti on taas sama tuttu äiti, jolla on nuttura ja kukkamekko. Mutta Nena ei mene enää lankaan. Äidin salaisuus on paljastunut. Nena, oliko puistossa kivaa? Olihan siellä. Voi, tule, niin autan takin pois päältäsi. Kamalinta oli kuitenkin se, että kun Nena heräsi yhtenä aamuna, meni kylpyhuoneeseen ja katsoi peiliin, niin peilissä katsoi vastaan joku vieras olio. Oi. Oi ei. Apua. Oi ei. Oi ei. Tuleekohan Nenasta isona piikkisika? Koska niitä ryppyvoiteta voi alkaa käyttää? Piikkisika. Piikkisika. Kamalaa. Piikkisika. Piikkisika.
Neloista viis. Nena päättää lähteä ystävänsä Elisan luokse yökylään. Hän haluaa edes hetkeksi tavalliseen perheeseen. Ja sitten mennään. Sitten lähdettiin. Rum, rum, rum. Tervetuloa Elisan kotiin. Elisan kotona kaikki oli paremmin. Ruokakin maistui herkulliselta. Nena, otatkos lisää sitä sellerisoppaa? Juu, kiitos, se oli aivan ihanaa. Ruoan jälkeen tytöt juttelivat niitä näitä ja sitten he menivät nukkumaan. Nena päätti herätä oikein aikaisin. Jotta ehtii laittaa tukkansa. Ja valmista tuli.
Tadaa! Onpas se hieno. No hei, tuolta keittiöstä kuuluu jotain ääntä. Menenpäs katsomaan, mikä siellä on. Huomenta, Nena. Täällä olisi aamiaiseksi lättyjä. Karhu. Talossa on karhu. Sanoiko joku lättyjä? Nam. Karhu. Kaksi, kolme karhua. Hakemaan minut kotiin täältä. Tulisithan kiltti. No, mikä sille tytölle nyt oikein tuli? Äiti tulee hakemaan minut kotiin. No voi harmin paikka. Syösitkö ensin vähän lättyjä meidän kanssamme? No, voisinhan minä muutaman ottaa. No kivaa. Ja hetkeä myöhemmin. Nena! Äiti! Voi sinua hupsua tyttöä. En ole sen hupsumpi kuin muutkaan. Voi Nena! Äiti! Ja niin, Nena huomasi, että jokaisessa perheessä näytetään aamuisen pikkusen eriskummalliselta. Niin kuin tässä. Tässä on Nenan perhe. Siinä on äiti, Nena, iskä ja vauva. Mikäs tämä perhe voisi olla nimeltään? Voisiko se olla vaikka perhe Piikkilät? Oho, Piikkilät kuulostaa hauskalta. No mikäs täällä on? Täällä on ihan selvästi Elisan perhe. Äiti, iskä ja Elisa. Kyllä. Siinä taitaa olla perhe Karhuset. Karhusten perhe. Ja mikäs perheessä täällä on? Tässähän näyttää olevan kaikilla aika komeat harjakset. Tämä taitaa olla perhe Jellonaiset. Sittenhän täällä on tämmöinen oikein pitkänokkainen ja ylväs pesue. Ja se voisi olla. Tässä on perhe Haukanpäät.
Ja sitten viimeisenä, mutta ei lainkaan vähäisimpänä. Tämä. Miltäs teidän perheessä näytetään aamuisin? Mikä eläin sinä voisit olla? Sen pituinen se.